aika ollut teillä joukkueella ennen Irlanti-ottelua. Voitko kertoa, että mihin näissä harvoissa harjoituksissa on keskitytty ja mitä ehkä uusia elementtejä nähdään Helmareiden pelissä huomenna? Joo, niin kuin sanoin, lyhyt valmistautumisaika, mutta usein maajoukkuetapahtumissa se on se juttu. Tärkeä asia on, että ollaan pyritty löytämään tiettyjä asioita siihen meidän omaan pelaamiseen, sen vahvistamiseen, hyökkäyspelaamisen rakenteita ollaan viilattu tuossa ja tiettyjä asioita puolustamisesta ollaan käyty. Totta kai huomioiden Irlanti, käyty Irlanti läpi ja sitten mitä odotettavissa, että Irlanti tekee ottelun aikana, niin vähän sitä huomioitu, mutta pääpaino sen oman pelaamisen kehittämisessä ja siinä pyritään, että ne Helmareiden aiemmat vahvuudet, nopea hyökkääminen, hyvä tiivis puolustuspelaaminen, ne säilyy mukana, mutta hyökkäyspelaamiseen yritetään tuoda ehkä vähän lisää tavallaan sen pallonhallinnan kautta toimimista ja vastustajan liikuttamista ja toivottavasti sitä nähdään myös torstaina matsissa. Todella iso peli huomenna, loppuun myyty stadion. Mitkä on joukkueen fiilikset ja millaista ottelua odotat? No aika odottava tunnelma tuntuisi olevan joukkueessa, mutta niin kuin, tosi hyvä fiilis ja tosiaan pari treenit ollaan vedetty niin hyvällä sykkeellä ja hyvää tekemistä ja mikä sen hienompaa kuin päästä pelaamaan loppuun myydy stadionilla tämmöistä tärkeät peliä, niin ollaanko linnoissa. Edellinen ottelu Irlantia vastaan päättyi niiden 2-1 voittoon lokakuussa. Niin mitä siitä pelistä te oikein opitte ja minkälaisin tavoin te pyritte nyt yllättämään Irlannin? Oliko tämä niin kuin mulle? Anna Sanni mennä vaan. No tosiaan niin silloin oli vastassa aika, niin kuin, aika tiivis, aggressiivinen Irlanti, joka ehkä tietyllä tavalla rankasi meitä niin kuin meidän omalla pelitavalla, että niillä nopeilla hyökkäyksillä ja näin, että mä uskon, että me ollaan siihen nyt valmiimpia ja tosiaan niin kuin Jonne tuossa jo alusti, että ollaan käyty läpi meidän oman pelaamisen tietty juttu, niin totta kai sitä on helpompi viilata, kun me ollaan pelattu jo yksi peli Irlantiin vastaan ja nyt ollaan osattu myös niin kuin, sit tarttua sellaisiin asioihin, että mitä pitää parantaa. Sanni, tyhjäs hyvin pankki, ei älyttömästi lisättävää. Tärkeimmät asiat mun mielestä tuohon torstai-otteluun tulee siitä, että me tiedostetaan toi, mitä Sanni sanoi Irlannista, että he puolustaa tosi kurialaisesti, linjojen välit tiiviinä, saattaa olla hetkittäin aika syvälläkin ja siitä hyökkää tosi nopeasti ja hyvin vastaan. Eli meidän hyökkäyspelaamissa on keinot murtaa sitä matalampaa blokkia, saada heitä liikutettua ja sitä kautta tiloja synnytettyä, mutta koko ajan pidettävä huoli ja ajatus siitä puolustusvalmiudesta, että mitä tehdään, jos menetetään pallo, niin niillä lääkkeillä torstai. Teillä on nyt, voisi sanoa, jopa pitkästä aikaa ollut vähän vaihtuvuutta. Kisojen jälkeen on pari kokenutta pelaajaa jäänyt pois ja muutama debutantti tullut mukaan. Onko toi vaikuttanut joukkueen dynamiikkaan millä tavalla? En mä koe, että se on sillä tavalla vaikuttanut, että meillä on tosi niin kuin hyvä yhteishenki ja vahva runko. Ja mä toivon, että uusilla pelaajilla on siihen niin kuin helppo tulla mukaan. Et meillä on niinku hyvä meininki ja koen, että et niinku otetaan näin hyvin uudet pelaajat vastaan, niin mä toivon, että heillä on ollut hyvä olla täällä meidän kanssa ja en niinku koe, että se olisi mitenkään muuttanut dynamiikkaa. Lisää tuosta Salorannan alaisuudessa työskentelemisestä, niin millaista se on nyt ollut, Sanni, tähän asti ja niin kuin mihin asioihin te olette ehkä keskittynyt sitten nyt näissä ekoissa treeneissä hänen alaisuudessaan ja tietenkin jos mieleen tulee jotain eroja nimetä niin kuin aiempaan, niin saa mainita. No tosiaan Jonne tosi jo alusti sitä, että me ollaan keskitytty siihen meidän omaan pelaamiseen ja keskitytty siihen, että pystyttäisiin meidän omaa pallollista pelaamista kehittämään. Toki on ollut lyhyt aika, niin kuin sanottiin, että on niin kuin parin päivän aika ollut, että on tietysti rajoitetusti pystytty niin kuin fiksaamaan asioita, mutta koen, että on ollut tosi paljon niin kuin, tosi antoisia treenejä ja palavereita ja kyllä mä uskon, että me nähdään jo huomenna niin kuin, erilaista Helmari-joukkuetta kentällä. Jos vielä voit, niin nimetä mitään eroja työskentelystä Salorannan ja Anna Signaalin alaisuudessa.
Joo, no mä en ehkä haluaisi niin keskittyä silleen hirveästi niihin eroihin ja siihen, että mitä aikaisemmin ollut ja että nyt meillä on niin kuin tällainen valmennustiimi tässä ja työskennellään heidän kanssa niin kuin heidän tavallaan, niin tähän asti ainakin on ollut tosi hyvä leiri ja eiköhän se jatku myös samalla tavalla. Oli puhetta siitä, että hyökkäyspelissä ehkä enemmän pallohallintaa, pidempiä hyökkäyksiä, niin mitä se vaatii joukkueelta ja pelaajilta, että siinä onnistutaan ja sitten siihen vielä lisänä, että mahdollista, että Irlanti pressaa aika korkealta kotikentällään, niin kuinka haastavaa se pallohallinta on siinä kohtaa? Joo, ehkä jos mä aloitan oletetusta Irlannin tavasta, niin varmaan toi täys stadion puoliajan alut on sellaisia, että Irlanti saattaakin prässää tosikin korkealta, mutta mä uskon, että heille sopii tuosta ottelusta se, että he sit pidemmän ajan on kuitenkin matalemmalla. Toki sit tilannekohtaisesti voi prässääkin kovaa ja sen tekee varmasti. Meille tärkeää tulee olemaan se, että maltetaan pitää etäisyydet järkevinä sillä tavalla, että pallollisella on eri syöttövaihtoehtoja ja optioita olemassa toimissa siinä tilanteessa ja maltetaan liikuttaa palloa myös tavallaan leveyssuunnassa puolelta toiselle, koska sitten kun Irlanti onnistuu saamaan oman joukkueensa tosi tiiviiksi, niin jos me edetään tosi voimakkaasti kaikki hyökkäykset samaa kaistaa, niin se sataa sitten Irlannin laariin joka kerta. Et totta kai tilannekohtaisesti meidän pitää tunnistaa, milloin voidaan mennä nopeammin, mutta tuoda siihen myös elementtejä, että kenttä täytetty hyvin, tuet tehdään mahdollisimman maksimaalisesti täydellä vauhdilla ja sitten maltetaan liikuttaa palloa, että tiedostetaan, että missä ne omat pelaajat toimii ja saadaan Irlantia liikkeelle sitä kautta, niin noista tekijöistä tai tuossa varmasti osa niistä tärkeimmistä asioista. Se on miltei pakkovoitto, mitä teiltä vaaditaan, pitääkö ne MM-kisahaaveenne elossa, niin miten te suhtaudutte niin kuin joukkueena näihin paineisiin? Siis, en mä tiedä, ainakin henkilökohtaisella tasolla, niin mun mielestä tällaiset pelit on just kaikista hienoimpia pelata, että on isot panokset, koska näitä pelejä vaan on siisti pelaa. Ollaan me oltu ennenkin tiukoissa paikoissa joukkueen kanssa ja hyvin ollaan handlattu, niin en ole niin kuin millään tavalla huolissaan niistä paineista tai mistään pakkovoitoista tai muistakaan. Että hyvä fiilis on ja me kyllä. Meillä on niinku eväät hoitaa tämä homma kunnialla. Päävalmentaja Saloranta on puhunut aiemmin, että halutaan tuoda takaisin ne EM-karsintojen vahvuudet. Mitkä ehkä ne asiat on, mitä nyt pitää, tai olette yrittäneet terävoittaa ja tuoda takaisin puolustuspäässä? No oikeastaan ehkä muutama vaihe ja se liittyy koko tähän karsintaikkunaan, eli myös sinne Ruotsi-otteluun, niin jos lähtee sieltä oman maalin lähettyviltä, että se oman boksin puolustaminen ja siinä toimenpiteet, että ollaan mahdollisimman hyviä siinä, tunnistetaan oikeat uhat, voitetaan pallot, kaksinkamppailut ja sitten toisaalta vähän isommassa mittakaavassa, niin pystytään siinä puolustamisessa joo, riittävän tiiviin, tunnistetaan mihin halutaan vastustaja pakottaa, miltä alueet saadaan riistoja ja sitä kautta päästään paremmista paikoista hyökkää myös vastaan. Niin tavallaan noista tekijöistä se koostuu tässä karsintaikkunassa, mikä on tärkeää. Ja tavallaan jos tuota Irlanti-ottelua miettii, niin boksin puolustaminen heidän nopeita hyökkäyksiä vastaan, niin varmasti tosi tärkeässä roolissa ja sitä vähän onkin tuolla treenikentällä ehditty käymään läpi.